Seinäjoki on täynnä menestystarinoita ja upeita tekijäihmisiä sen taustalla. Minä olen tällä hetkellä menossa tapaamaan Jouni Pitkärantaa. Hän on uniikki arkkitehti, joka tietysti tekee töitä aivoillansa. Hän on uskaltanut ottaa unelmiaan sarvista kiinni kirjaimellisesti. Ja tyytyväiset asiakkaat ympäri maailmaa pyytää häntä töihin minne milloinkin. Hänen työhönsä liittyy lehmät ja robotit. Mistä tässä oikein kyse? Nyt mennään tutustumaan lisää. Tutustuessani Seinäjoen tekijäihmisiin, niin sinun nimi tuli esille. Ja sinun työ, johon liittyy robotit ja lehmät, niin silloin minä tajusin, että nyt mun pitää olla pistää oma suuni kiinni ja kysyä lisää, että mistä tässä on oikein kyse? No joo, tämä on tämmöinen mielenkiintoinen kombinaatio, eli minä suunnittelen työkseni robottinavettoja, eli tässä tapauksessa juuri yhdistyy lehmät ja tämä nykyaikainen automatiikka. Milloin tämmöinen niin sanotusti vanhan tyypillisen navettatoiminnan uudistuminen alkoi? Tai tietysti jollain tavalla se on ollut koko ajan käynnissä, mutta milloin tietyllä tavalla tämä tämmöinen niin robottinavetta on niin keksitty? No niin kuin juuri kerroit, niin alahan on kehittynyt koko ajan, että käytännössä ensimmäiset robottinavetat ne tuli Suomeen 2000-luvun alussa. Hollannissa taisi ensimmäiset olla joskus 90-luvun alussa, mutta Suomeen ne tosiaan tuli niin kuin vuonna 2000 ensimmäiset robotit ja aluksi hitaammin yleistyen, mutta nyt tällä hetkellä on ihan valtavirtaa, eli tällä hetkellä esimerkiksi uusista navetoista, mitä Suomessa suunnitellaan, niin 80% on jo toteutetaan niin kuin lypsyroboteilla. Joo. Mikä tämän niin kuin robottinavetan niin kuin hyöty on? Tehokkuus. Tehokkuus ja nimenomaan niin kuin se, juuri se, että pystytään vähemmällä työllä pystytään pyörittämään isompia yksiköitä, eli robotti lypsää. Toisaalta lehmän näkökulmasta etu on siinä, että robotti tekee työnsä aina samalla tavalla. Ja lehmä on sellainen eläin, joka on hirveän konservatiivinen eläin, niin tietyllä tavalla robotti, kun se tekee sen työn samalla tavalla, niin se ikään kuin myöskin lehmällekin on niin kuin hyvä. Ja yleensä robottinavetoissa lehmät saa tavallaan niin kuin noudattaa sitä ihan omaa rytmiään ja mennään lypsylle silloin, kun niitä huvittaa ja toki niitä yritetään sinne houkutella houkutusrehulla, että ne kävisivät siellä sen 3 kertaa päivässä. Mutta nimenomaan sen lisäksi siihen liittyy tämä tämmöinen ihmisen näkökulma tehokkuudesta ja siitä, niin siihen liittyy myöskin tämmöinen eläinten näkökulma. Ja taas ihmisten näkökulmasta sitten toinen etu on siinä, että lypsyhän on fyysisesti hirveän raskasta työtä. Niin nyt tavallaan just sitä raskasta työtä tekemään on kehitetty robotti ja se auttaa myöskin siinä tosi paljon. Minä totta kai googlasin hieman ja tuli ilmi, että te olette aika suosittuja maailmalla. Asiakkaita löytyy ympäri maailmaa, eikö totta? No joo, kyllä. Toki tämä meidän uusi firmahan on niin kuin iältään kolmevuotias, mutta me ollaan nyt saavutettu tässä lyhyessä ajassa kumminkin aika paljon, että tässä on nyt näin suomelliseksi näitä hankkeita, mitä me ollaan tehty, niin me ollaan tehty niitä nyt niin kuin Ruotsissa, Virossa, sitten meillä on Venäjällä pari hanketta ja Kanadassa ja Amerikassa ja itse asiassa nyt juuri tässä runsaan kuukauden päästä, niin me aloitamme ensimmäisen projektin Japanissa. Kyllä. Mitenkä on mahdollista, että Seinäjoelta? No joo. Tämä tarinahan voisi alkaa melkein niin, että muinaiset roomalaiset. Eli siis tämä tarina lähtee siitä, että mähän olin kotoisin Lypsykarjatilalta. Ja mun kotitila on tuossa 20 kilometrin päässä Seinäjoelta, joka on nyt myöskin Seinäjoki, entisestä Ilmajokia, nyt nykyistä Seinäjokia. Ja mun veli pyörittää siellä tällä hetkellä yhden robotin luomumaitotilaa. Mä 11-vuotiaana jostain syystä sain semmoisen niin kuin kiksin, että mä aloin kiinnostua niin kuin navetoiden pohjapiirustuksista. Ja rupesin harrastamaan sitä ja piirsin niitä. Ja 15-vuotiaana mä itse asiassa suunnittelin ensimmäisen navetan, mikä on toteutettu. Mun kotitilan silloisen navetan peruskorjauksen ja oikeastaan tämä mun koko työurani on, mä oon tehnyt töitä navetoiden kanssa ja suunnitellut navetoita, oikeastaan en ole tehnyt niin kuin mitään muuta. Siinä välillä on hankkinut ammatillisen koulutuksen, että mulla on arkkitehdin tutkinto, eli siis korkeakoulusta ja oma yritys on ollut jo niin kuin vuodesta 1995 alkaen ja nyt sitten tosiaan tämän uuden 4D-baan Oyn kautta sitten nyt viimeiset 3 vuotta sitten olen sitä sitten tässä niin kuin pyörittänyt, että oikeastaan kaikki tavallaan lähtee siitä, että se lähtee siitä pojasta, jolla oli tavallaan vähän tämmöinen sisäänrakennettu niin kuin rakkaus lehmiä kohtaan ja sitten joku semmoinen käsittämätön niin kuin kiinnostus tavallaan tämmöisten niin kuin piirustusten, pohjapiirustusten tämmöisen niin kuin ikään kuin, niin kuin tekemiseen ja se on oikeastaan siitä tämä kaikki on lähtenyt. Joo. Kun tutkin sinun taustaa hieman, niin juuri vähän niin kuin sanoitkin, niin tuli se tietyllä tavalla fiilis siitä vanhasta sanonnasta, että voittajaksi ei synnytä, vaan siihen kasvetaan. Mm. Pitääkö tämä paikkansa? No joo.
Kyllä. Kyllä se on ollut semmoinen tavallaan, niin kuin, siihen jotenkin liittyy ainakin itsellä määrätietoisuus, että mulla on ollut tietty halu tavallaan niin kuin kehittää itseäni koko ajan paremmaksi. Toisaalta siihen myöskin liittyy semmoinen, niin kuin, koska kumminkin mä koen olevani tavallaan, yksi osa minua on tavallaan taiteilija, ja taiteilijan tekemiseen liittyy aika usein semmoinen niin kuin intohimo, ja semmoinen tavallaan pakko niin kuin tehdä, että se ei ole pakko tehdä työtä, vaan se on pakko tavallaan niin kuin ikään kuin toteuttaa itseänsä, ja siinä mielessä tosiaan se on semmoista, niin kuin, se on määrätietoisuutta tietyllä tavalla. Ymmärrän tuon kyllä täysin hyvin, kun itse on urheilija, niin vaikka joskus päivät on pitkiä, joskus raskaita, mutta sitä ei niin kuin koe tekevänsä töitä, kun tekee sitä, mikä on niin kuin sydämen asia. Mä palaan hieman vielä tähän Seinäjoki-teemaan. Jos ajattelee tälle, että me ollaan kumminkin melko pieni kaupunki, jos ajatellaan niin kuin maailman mittakaavassa. Kyllä. Niin kuinka voi olla, että täältä kehittyy tuollaista tietoa, ja kuinka Seinäjoki on auttanut sinua siinä, että sinun on helppo viedä tuota sinun omaa ammattitaitoa ympäri maailmaa ja muuallekin päin Suomeen? No ensinnäkin ne on ne pohjalaasekeenit, eli tavallaan se semmoinen sisäänrakennettu tavallaan niin kuin halu yrittää ja tosiaan kehittää ja olla niin kuin parempi ja ehkä myöskin vähän joskus näyttääkin. Et sieltä se kyllä niin kuin, sieltä se lähtee. Ja kyllähän niin kuin se, että kun maailmalla liikkuu ja varsinkin täällä Suomessa, niin kyllähän kun kertoo, että on Seinäjoelta, niin aika paljon kuulee sitä, että jaa, se on se paikka, missä on tavallaan niin kuin sitä yrittäjäisyyttä on niin kuin tosi paljon, että meillä on tavallaan se maine niin kuin täällä. Ja kyllähän tietysti siis nyt tällä hetkellä erityisesti Seinäjoella nyt tuntuu, että on erityisen paljon niin kuin tähän keskitytään, esimerkiksi just niin kuin Into Seinäjoki, niin siis on ihan niin kuin valtava iso niin kuin panos, mitä sieltä koko ajan annetaan ideoita ja kutsutaan erilaisiin tilaisuuksiin. Se niin kuin tavallaan luo semmoista henkeä, että tavallaan että tältä saa tukea siihen tekemiseen. Kyllä. Mä yritin ennen sinun tutustumista, yritin vähän niin kuin tehdä työtä ja tutustua ihmisiin, ketkä tekee omilla aivoillaan työtä. Mm-hmm. Ja tietysti näin urheilijan oli helppo heti samaistua Garri Kasparoviin ja vähän lueskelin. Ja huhujen mukaan Garri Kasparov, sakkimestari, on konsanaan sanonut, että hän ei pelaa parasta sakkipeliä, eli aivot ei toimi tarpeeksi hyvin, jos hän ei ole 3 tonnin Cooperin kunnossa. Mikä on sinulle hyvin niin kuin NS fyysisen hyvinvoinnin merkitys työssä? No se on tosi iso. Sillä tavalla tietysti itse liikkumistahan pitäisi suorittaa. Se on aina semmoinen niin kuin piikki lihassa, että pitäisi niin kuin liikkua enemmän, mutta kyllä se mulle se on semmoinen kyllä semmoinen niin kuin henkireikä, että hirveästi tykkään ihan semmoista niin kuin peruskävelyä. Varsinkin kun tämä työ on tosi hektistä, niin mä en välttämättä ehkä kaipaa siihen semmoista salipännyn tyyppistä peliä, vaan mä ehkä kaipaan siihen enemmän sellaista rauhallista peliä, ja mä oon itsekin niin tässä kaikessa semmoisessa niin tekemisessä, niin mä oon tavallaan semmoinen vähän niin kuin se yksilöurheilija, että mä tykkään tavallaan kävellä niin kuin tavallaan esimerkiksi pitkiä lenkkejä ja sellaisia, että se on mulle tavallaan tapa niin kuin ikään kuin tasapainottaa niin kuin tätä työtä, ja kyllä totta kai se kunto on, niin kuin, kyllä sen tietää itsekin juuri, että tuota, kun on hyvässä kunnossa, niin sitten myöskin tavallaan sitten myöskin jaksaa tehdä ja on motivoitunut tekemään sitä, mitä tekee, ja juuri ne aivot toimii. Kyllä. Pitkät lenkit itsekseen omien ajatusten kanssa, niin sehän on hyvin niin kuin rentouttava ja rauhoittava vaikutus. Me tehtiin Suomen maajoukkojen kanssa tehtiin MM-kisoissa 2010, niin kaikki aamun aloituslenkit tehtiin sillä tavalla, että me käveltiin joukkueena ja piti olla hiljaa. Se oli yllättävän vaikeaa, ja sitten kun kävelee tarpeeksi pitkään, niin huomaa, että yhtäkkiä onkin niin kuin rauhallisempi olo. Et alkuun kun lähtee, niin se on niin kuin sellainen, niin kuin, että aluksi myllertää ja kaikennäköistä ajatusta ja jäikö kahvinkeitin päälle ja vaikka mitä tahansa. Ja tarpeeksi pitkään kun kävelee, niin tuleekin yhtäkkiä sellainen, että turhat ajatukset poistuu mielestä. Kyllä, ja niin kuin mulle itselle, niin mulle siis täällä Seinäjoella paikkana, niin siis Jouppilavuori ja sitten tavallaan just se Jouppilavuoren kuntorata ja, sen, ja niin kuin ne metsät siellä, niin ne on semmoisia niin aina semmoisia niin voimaannuttamisen paikkoja. Et mä tavallaan mä tykkään kävellä niin kuin metsässä, ja se, siinäkin mielessä on tosi hienoa, että se näin lähellä on semmoisia mahdollisuuksia, että pääsee tavallaan niin kuin ihan 5 minuutin automatkan päässä on tavallaan semmoinen niin kuin tosi hyvä niin kuin tämmöinen niin kuin kuntopolku, että ne on mulle semmoisia paikkoja, missä mä tykkään olla. Onko jotain muita tapoja, kuinka pidät omasta korvien välistä huolta? Kuinka autat itseäsi saamaan työssä paremmin? Onko jotain tiettyjä hyviä rutiineja, mikä auttaa sinua niin kuin onnistumaan? Jaa, toi oli kyllä aika vaikea kysymys kyllä, että tavallaan semmoinen
No mulla on semmoinen, mä oon siis sillä tavalla, jos niin mä ajattelen työntekemistä, niin tota, mä oon niin aamuihminen, eli mä tavallaan mä saan hirveästi tavallaan tehtyä aamulla, ja mulle kaikista parasta työaikaa on se, että mä teen niin juttuja niin 6-8 aamulla, kun puhelimet ei soi ja saa olla ihan rauhassa, että kyllä mulla on niin semmoinen niin kaiken iltaan päin mentäessä jotenkin alkaa olla semmoinen olo, että sitten niin haluaa niin sitä iltaa haluaa vähän niin rauhoittaa enemmän, että sitten ei enää niin paukut ei riitä, että semmoisen kyllä mulle ehkä se on tavallaan se korvien välien huolto on myöskin just, se on samalla tavalla myöskin se kävely ja semmoinen on niin kuin tavallaan sitä, sitä tavallaan sitä nollausta. Joo. Me tullaan tekemään kohta rentoutusharjoitus ja siinä on itse asiassa toivottavasti, tai yleisimminkin se on sama vaikutus juuri mitä tuollaisella pitkällä kävelyllä, että saadaan ne turhat ajatukset pois ja saadaan itsensä tietyllä tavalla niin kuin hyvää vireystilaa. Meidän Seinäjoen pelivelien valmentaja Tommi Koponen käyttää tätä. Maajoukkojen valmentaja Petteri Nykky on käyttänyt tätä. Ja mä itse opin ensimmäisen kerran tämän hetkinen 6-vuotiaana jääkiekkoa pelatessa, kun oma valmentaja isä sanoi, että nyt valot pois ja pistäkää silmät kiinni ja miettikää ensimmäinen maali. Ja itse olen uskonut siihen, että just tämä keskittymiskyky on itse asiassa tosi tärkeä, mitä tahansa töitä tekeekin. Häiriötekijöitä on nykypäivänä paljon. Siksi omasta keskittymiskyvystä ylläpitäminen on tärkeää. Jounin kanssa teemme 8 minuutin lyhyen rentoutusharjoituksen. Nyt on rentoutusharjoitus tehty. Turhat ajatukset pois päästä, mikä sen merkitys onkin. Eli kun rentoudutaan, kaikki turha lähtee pois päästä ja pystyy keskittymään enemmän siihen hetkeen. Nyt on mun oikea paikka kysyä se, että 2 vinkkiä tai oppia tekemiseen, onnistumiseen, tavoitteellisuuteen, mitä sä oot oppinut työn varrella, että mitä voisi jakaa muille ihmisille? No mun mielestä siis ainakin se, että käyttää sitä omaa persoonaansa, mennä tavallaan laittaa se persona ja se koko niin kuin minä likoon siihen tekemiseen ja mikähän se toinen sitten mahtaisi olla. No se varmaan justiin liittyy semmoiseen pyyteettömyyteen juuri, ettei aina kun sä liiketoimintaa harjoitat, niin ettei aina tavallaan lähde laskemaan sitä, että mitä mä tästä saan irti, vaan niin kuin uskoa siihen, että se tavallaan hyvä kantaa. Ja sä teet hyviä juttuja, niin ne varmasti palkitteet sut enemmän tai myöhemmin tavalla tai toisella. Oli mahtavaa tutustua sinuun ja sinun työhön ja oppia sinulta. Nyt minulla on vielä yksi juttu. Okay. Pohdin pitkään, että mitenkä mä haastaisin ja ajattelin, kun teet työtä pääkopallasi ja vaatii keskittymistä, niin halusin haastaa sinut tämmöiseen labyrinttipeliin. Okei. Okay. Otatko haasteen vastaan? Juu, totta kai. Jouniin tutustuessa vahvistui ajatus siitä, että ihminen, joka tuntee itsensä, voi löytää intohimon työhön. Ja silloin, jos ihminen löytää intohimon työhön, ainoastaan taivas on rajana.